ja tervetuloa kuuntelemaan Täyskäännös-podcastia. Tänään käsittelemme jaksossa rutiineja ja sitä, että Aki lähtee lomalle Thaimaan. Aki, miten jo tässä vaiheessa tarvitset lomaa? Kello on 8.12 ja mä tarvitsen lomaa, koska mä olen niin loppu. Nyt me kerrotaan teille, mitä meidän arki sisältää, että ollaan jo tässä vaiheessa vuotta aivan loppu. Ja ensinnäkin tähän aikaan aamusta äänittämässä jotain vitun podcastia. Ja kello on 8. Ei anneta sen haitata. Puhutaan jakso purkkiin ja kerrotaan hiukan, että mitä meidän arkeen sit oikein kuuluu. Mä aloitan heti, Aki, tiukkaa kysymys. Millainen viikko sulla on ollut? Mulla on ollut itse asiassa helkkari hyvä viikko. Mä oon lyönyt tähän viikkoon ihan erilaisen rutiinin, että mitä mä teen päivittäin, mitkä on mun viikkotavoitteet. Ja mä oon aika hyvin siellä plussan puolella jo. Mitäs tavoitteet oli? Sunnuntaina mä löin itselleni tavoitteet, että joka päivä minimissään 8000 askelta, koska mä rupesin katsoa duunissa, kun oli koko päivän koneella näpyttelemässä, että tiiäks mun päiväaskeleet, ne oli jossain 2 tonnissa. 4 kertaa vähemmän, mitä sen piti olla. Tai Kyllähän. pitäisi olla, olisi hyvä olla. Mä löin sen tavoitteeksi, ne on hyvin täyttynyt. Sitten se, että mä suoritan viikossa 4 treenit. Toki niistä täytyy nyt vähän luistaa, koska on pitkä lento edessä. Aikaerot, kaikki systeemit siihen päin, niin ei vaan ole yksinkertaisesti aikaa tehdä, että 1 treeni jää pois välistä, eli 4 sijasta 3 treeniä, ja sitten se, no totta, no jopa tommosia kuuluisia selityksiä. Katsotaan vaan, niin mä heitän sulle jonkun haasteen tossa vielä huomisen Heitä vaan. Ja sitten se, että joka päivä juodaan 2-3 litraa vettä. Joo. Yksinkertaiset tavoitteet. Helppo suorittaa. Yksinkertainen on kaunista. Niin. Joo, toi on ihan hyvä toi askeltavoite. Itelläkin on ollut se aina aktiivisesti läsnä, mutta se on hyvä huomata sit, kun on joku aina, mitä pitää tehdä, niin yhtäkkiä se ei olekaan niin vaikeeta. Sitten kun sä niin haastat itsesi, että okei se 8 tonnia tulee täyteen, niin eihän se loppujen lopuksi, niin ei se ajallisesti päivästä hirveästi vie. Ei. Ja sitten kun katsoo, että illalla okei, on 2 tonnia askeleet, vajaat, niin käyt heittämässä siihen pienen raikkaan happihyppely illalla, niin Tulee unikin paremmin. Tulee unikin paremmin, paljon positiivisia puolia. Ai että. Mutta mä itse oon myös sitä mieltä, että sit kun on tietyt rutiinit, mitä sä toistat aina vaikka arkiviikon, ja viikonloppu ei nyt tarvii olla niin iso rutiini, koska vähän tarvii joskus levätäkin ja himmata. Mutta itse on hyödyntänyt tosi paljon sitä niinku rakennetta, että ne on vähän niin kuin se mun peruspilari. Että miten mä syön ja miten mä liikun ja silleen, no sullakin säännölliset, kohtalaisen säännölliset ainakin työajat, niin se on aika kiva, kun sä pystyt sen ympäri rakentamaan semmoisen, että vitsi, että elämä on niinku nättiä ja sitä on kiva pyörittää. Tää viikkokin esimerkiksi, niin aika samalla kaavalla mulla menee niinku joka viikko. Joku voisi sanoa, että se on tylsää, mutta en mä sitä niin näe. Ei se ole tylsä loppupeleissä suorittaa sitä viikkoa sillä samalla kaavalla, koska sen tietää, että siitä saa itsellensä niin törkeän hyvän olon, kun sä teet niitä tiettyjä juttuja. Toki välillä sit meillä tulee myös niitä poikkeuksia, että niistä rutiineista on pakko joustaa, kaikkea ei pysty tekemään, eikä sekään ollut huonoksi. Se tuo loppupeleissä siihen seuraavaan viikkoon vähän semmoisen, tiedätkö taas semmoisen piiskausmeiningin, että viime viikolla jäi 1 treeni välissä, niin tällä viikolla se kuitataan jotenkin. Jep, no sen tietää, kun sä tuut Thaimaasta taas, niin sit saa vähän kuitata. Mennään ottaa pyörätesti heti, kun tuut Thaimaasta kotiin. Paljon uhkasit. Akihan on kova polkemaan, että se on niinku, sen tietää kaikki. Että käytännössä kaikki suomalaiset some-ihmiset, ketkä sitä seuraa ja siellä pyörii, niin on varmasti kuullut sen, että tää jäi niinku pyöräselässä väsyä. Että siellä saa kuulemma salillakin niin pyörän laakereja vaihtaa ihan viikoittain, kun äijäkö polkee ne solmuu. Et se on ihan hyvä, että säkin otat välillä lepoa, niin mullakin on jotain saumaa sua vastaan sitten. Mutta en mä kyllä lähde Thaimaaseen lepäämään. Vaan Niin mä se- lähden kiilottamaan mun peilikuvaa. Kovaa. Mimmonen niin fiilis oli? Sä kattelit, lähetit mullekin kuvan tosta, niin oli vähän vissiin, miksi sä sitä sanoit? Mikä oli sun olemus? Pytty. Pytty. Oli pytty kasvanut. Ei siis nyt ei ollut pytty kasvanut, mutta tossa kelattiin, mä kuvasin viime maaliskuuhun, mä olin viimeksi silloin Thaimaassa. Ja olin ottanut sitten semmoisen paidattavan kuvan itsestäni, kun olin rannalla palannut. Silloin meillä oli elämäntapamuutos käynnissä jo. Se oli 2 kuukautta ollut ja silloin oli lähtenyt se suurin turvotus. Olihan meillä silloinkin ihan jäätävä pytty. Mut se oli hyvä se kuva, kun posket pullottaa ja pytty paistaa läpittejä. Ja oli kuin Espanjan lippu sun kroppa, kun oli siellä keltaista ja tuolla punaista. Se oli aika hyvän näköinen.
Mut kyllä se varmaan mieltä piristää nyt lähtee vähän reissuun ja samoihin maisemiin pikkasen keveämmällä otteella, niin varmaan voit olla itsekin sit tyytyväinen, että on kannattanut pitää niistä rutiineista kiinni, vaikka en mä usko, että ne aina on ollut kauhean helppoja. Ja siis kyllä mä suoraan sanoen sytyin sille idealle, että tosta huomenna aamulla kun astuu lentokoneesta ulos ja päästään majoittumaan ja saadaan aikaero kumottua kiinni ja sitten sä lähdet aamulla lenkille. Sä voit lähteä ilman paitaa. Mä lähdin viime reissullakin jo pyttypaljaana siellä vetämään. Mutta se on Thaimaassa loppupeleissä. Muistakaa pytty. Muistakaa pytty. Mutta se on Thaimaassa loppupeleissä kiva, kun tiiäks, ketään ei tuomitse sua. Oot sä sit minkä näköinen, kuin karvanen, kuin iso pytty, sulla on ihan mitä vaan. Sä voit painaa siellä rannalla menemään. Siellä on tilaa kaikille. Siellä on tilaa kaiken näköisille ja kaiken kokoisille. Ihan tuossa Jokirannassa ei vitti pyttypaljana mennä Ei. perjantai-aamulenkillä menemään. Suomessa voidaan olla meikä syytteen siitä. Niin, ja mä veikkaan, siellä on ihan vitun kylmä nyt, niin sekin on ihan syy, että mä en menisi pyttypaljana juoksemaan. Mutta siis se on niinku kiva nähdä se, että mihin ne rutiinit on loppupeleissä niinku tuonut, kun tietää sen, mikä olo silloin oli, mikä drive silloin oli, ja nyt näkee sitten taas uudelleen periaatteessa sen, kun pääsee elämään sitä niin sanottua samanlaista elämää sinne. Että oikeasti kävellään paljon, treenataan, juostaan, ihan mitä vaan tehdään, mutta se, että kun jaksaa paljon paremmin, mihin ne rutiinit on oikeasti mut tuonut. Ja se on aika jännä, että miten se loman tyylikin muuttuu, kun sä oot päässyt siihen aktiiviseen elämäntapaan ja näihin käsiksi, niin eihän se loma tarkoita sitä, että sun tarvii 8 viikossa mennä syömään kuin sikaa ja juomaan joka päivä kännit. Et sä oot vaan enemmän niin kuin väsynyt, kun sä tuut takas Suomeen. Et Juppa on semmonen pieni päivisi, käyt pari tuntia vaikka päivässä jossain vähän katsomassa, sielläkin on kaikennäköisiä hienoja retkikohteja ja muita. Käyt pikkasen kattoo niitä ja vähän käppäilet siellä ja nautit elämästäsi, niin ihan samalla tavalla se on lomaa ja semmoista akkujen lataamista, vaikka sä pysyisitkin aktiivisena ja pitäisit sen niinku kropa ja mielen virkeänä. Ja tosi monihan sitä ajattelee, kun lähtee niinku lomalle ja tietää, tai elämäntapamuutoksen aikana varsinkin, niin monellahan on tosi iso kynnys niin kuin lähteä periaatteessa sinne lomalle, kun niillä on se vanha ajatusmalli siellä, että periaatteessa että lomalla on pakko, sinne on pakko mennä ryyppäämään, juhlimaan, kaikkea. Mutta kun sä voit oikeasti niitä samoja rutiineja toistaa myös siellä lomalla. Pikkasen vaan löysemmin rajoja ehkä. Niin. Ei tarvii ihan niin. Joo, ei sun tarvitse kelloa katsoa sillä lailla, että nyt kello on 8, nyt on pakko lähteä lenkillä oikeasti. Nyt kello on 10, nyt on pakko syödä. Kun lomalla tehdään silloin niitä hyviä juttuja, kun se tuntuu oikealta. Ja sit sä osaat ehkä jopa nauttia niistä oikeista asioista sieltä Haimaassa. Kun sä oot selvinpäin ja vaikka oisit kännissäkin, mitä väliä silloin, miten sä siellä oot, mutta sit kun sä huomaat, että sun mieli on niinku läsnä tilanteessa, niin sä saat paremmin ottaa huomioon, että siellä paistaa aurinko ja siellä on sitä rantahiakkaa ja palmuja ja sä aistit sitä ympäristöä paljon paremmin. Et kyllä mun lomailu oli ainakin tuossa sanotaan alku 20-vuotiaana siellä ensimmäiset vuodet, kun täytti 18 ja oli pari morjes! Ei mulla ollut edes tietoa, että mä olin Espanjassa. Mulla oli niin koste meininki, että mä sivuutin kaikki sen, minkä takia sinne on menty. Kyllähän mä Suomessakin voi sitä kaljaa juoda ja istua koto sisällä ja jutella kavereitten kanssa. Kyllä mä voin sitä tehdä täälläkin, mutta silloin jotenkin ehkä näki sen niin lomaa silleen kaljan kuvat silmissä, että ai että nyt pääsee vetämään. Joo, se ehkä kuuluu elämään se, että opiskellaan vähän sitä, että hei nyt ollaan täysikäisiä ja kiinnostaa ne kaikki uudet jutut, mitä ei elämässä ole koskaan ollut läsnä. Että ei sitä ehkä ihan tajunnut vielä sen ikäisenä, että ei tätä kuulu olla. Mutta nykypäivän niin ehkä ymmärtänyt sen, että lomaltakin voi palata virkeämpänä kuin sinne lähtiessä. Et se on mun mielestä vähän niin kuin idea. Mitäs sun tämän viikon rutiinit on pitänyt sisällään? Onko ollut jotain tavoitteita, onko ollut jotain haasteita, minkä takia sä et ole päässyt niin sun tavoitteisiin, rutiineihin pitämään kiinni? Joo, kyllä mulla on tässä vuodessa, niin mulla on se agenda, että joka viikko mä pistäisin pari tavoitetta itselleni. Ja sä vähän haastoitkin tuossa, tuli sunnuntai-illalla, vai olisiko ollut lauantai-illalla, kun laitoit, että sä haastat, että ensi viikkoon niin kerro 1-3 tavoitteet. Mikä oli tosi kiva, mä arvostan sitä, koska harva kaveri potkii sua niin kuin eteenpäin ja hyviä asioita kohti. Niin se antaa semmoisen hyvän lisäpuusti siihen, että en mä voi olla huonompi kuin sä. Ei, ja sit siinä tulee semmoinen fiilis, että hei, et en mä yksin täällä ole, että hei toi vähän potkii mua tuolta perseelle, että et sä tiedä, vaikka mulla olisi ollut vaikeampi hetki. Että mä olisin ajatellut, että no ensi viikkoon nyt antaa sen mennä. Mutta kun sä heitit tommosen viestin, niin mäkin motivoitusin. Mä lähdin tähän viikkoon sillä, että mulla on toi puhelimessa arkiliikuntatavoite, se on niinku kävely ja juoksu. Että mulla ei ole Apple Watchia, että se ei seuraa kaikkea reenaamista, mutta että se kävely ja juoksu, niin
joka päivä 500 kaloria. Se on semmoinen 1,5 tuntia kävelyä tai sit reilu puoli tuntia juoksu. Niin se oli yksi, mikä tulee päivittäin. Se on nyt täyttynyt joka päivä. Sitten oli unirytmi, mikä on mulle ihan unelmarytmi, että 10:30 nukkumaan, niin tietää, että nukahtaa viimeistään siellä sit 11 aikaa. Herää 7. Sitä mä oon pitänyt eilen vähän poikkeus. Ollut aika tiukka työviikko, niin eilen kun pääsin kotiin, niin keitteli sit glögiä ja katteli hetken telkkariin, niin vähän venähti, mut sitäkin muut päivät niin hyvin pystynyt pitämään. Mut sit me päästään ikävä asia. Ei herkuttelu oli yksi juttu. Välillä on hyvä ottaa semmonen happi, antaa kropaankin vähän palautua. Ei se sokeri aina ihan hyvää sillä kropalta, mutta juman kautta 150 grammaa taatelee meni ilman, että edes hävetti. Juman kautta mä vedin niitä taatelee eilen semmottis niinku 2 kädellä mä söin niitä siellä töissä ja vattaa ihan pirun kipeä. Ja sit mä lähetin sun viestinkin, että onko taatelit herkkuja, että lasketaanko ne. Ja... Se on muuten hyvä, kun äijä kysyy niinku jälkeenpäin, kun sä oot tehnyt sen rikoksen siinä kohtaa. No kun anteeksi, on helpommin kuin luvaa. Onko taatelit herkkuu? Niin siihen mä itse asiassa vastasin, että kun mä en tiedä, että mä en ole syönyt ikinä taateleja. Joo, no oli ne herkkui, että se meni reisille. Mut mä en sillänsä, vaikka mä oonkin vähän siitä, en nyt vihane itselleen, vähän pettynyt, niin mua ei haittaa se. Mä otan sisunut siitä, että saamari, että tää meni reisille, mutta mä haluan ensi viikolla tehdä tätä samaa uudestaan. Ja mä lähden yrittää sama tavoite ensi viikolla. Ja sit mä teen niin, että niin kauan kun se tavoite kusee, niin mä aina toistan se, että se rupeaa onnistumaan. Ja ne on niinku se, että minkä takia mä haluan joka viikko asettaa niitä tavoitteita. Jos mä 52 viikkoa vuodessa teen aina jotain tavoitteita, niin kyllä mä vuodessa saan aika paljon aikaiseksi. Saa todellakin. Ja sekin niinku, ja ne rutiinitkaan, mitä sulla on oikeasti arjessa, kun niittenhän ei oikeasti tarvii olla myöskään niinku elämäntapamuutoksen aikana pelkästään just treeniin liittyviä. Ei todellakaan. Ne voi olla just niitä hyviä asioita itsensä eteen, että esimerkiksi on aika tärkeää, miten on itse huomannut, että jaksaa oikeasti, niin kun me syödään 5 kertaa päivässä, me syödään tietyn väliajoin. Mähän syön 9, 12, 15, 18, 21. Niiden välissä mä pyrin juomaan vettä, se pitää nälä hyvin loitoa. Se on mun yksi semmonen hyvä rutiini, miten mä oikeasti jaksan. Koska sit huomaa sen hyvin, että jos mä poikkean siitä, esimerkiksi että mulla on töissä asiakas, tai ei vaan niinku yksinkertaisesti kerkis syödä, me ollaan auton ratissa, niin juman kautta mikä nälkäkiukku siinä on tunnin päästä. Ja sit tekee mieli kaikkea herkkää. Joo, sit tulee aasinsiltana siihen, että sit jos sä menet kauppaan, huoltoasemalla oot ollut 5 tuntia auton ratissa, niin kuin helppoa sulla on ottaa sieltä se patonki, ja no sit ei se patonkikaan huono ole, sun on hyvä saada energiaa, koska se on hyvä myös paikata, vaikka sä paikkaisit sitä niin sanotusti epäterveellisemmällä aterialla, mutta se on parempi kuin se, että se ateria syömättä. Mutta sit sä katot vähän siitä, kun siinä on se Jaakko kaupan kassilla, että tässä olisi meillä 5 kappaleita näitä suklaapatukoja, niin 2 eurolla. Otaks sä? No totta kai mä otan. Ei pari patukkaa pahaa Ei pari patukkaa pahaa tee, mutta 5 voi tehdä siinä niin suoraan. Niin siinä tulee äkkiä se, kun sä poikkeat niistä sun tärkeistä rutiineista, niin sulla tulee äkkiä niitä mielitekoja, mitä sun niinku ei periaatteessa pitäisi tulla siinä elämäntapamuutoksen aikana koko aikaa. Ja se rutiini on kuitenkin sulle se talon rakenne, mihin sä lähdet sitä taloa rakentamaan. Et aika paljon mä miettisin jossain vaiheessa sitä, että miksi mulla pysyisi kauhean helposti se niinku päällä se drive. Niin mä huomasin, että heti siinä vaiheessa, kun mä rupesin irtoamaan vähän rutiineista, että mulla jäi vaikka se säännöllinen syöminen tai nukkuminen jäi vähän vähälle tai reenit vähän meni sinne tänne, niin se rakenne hajoaa. Eikä sitä rakennet korjata sille niin kuin yhdessä päivässä takaisin kasaan ja kaikki tuntuu hyvältä. Sitten kun siitä niin kuin irtos siitä omasta rutiinisysteemistä, niin oma elämäkin tuntuu vähän siltä, että hei, että mitä täällä niin kuin tapahtuu. Ne on vähän niin kuin tietyt säännöt ja sitten myöskin sitä sääntöjen kautta, niin se tuo sun kroppaa semmoista, että sulla on joka päivä niin kuin se tasainen energia siellä ja sä käyt treenaamassa, niin kroppa pysyy virkeänä ja aineenvaihdunta toimii ja muuta. Et sit mä huomasin heti sen, että kun oli vähän niin kuin päässyt ehkä tiettyihin tuloksiin, niin sit tuli niitä hetkiä, että no tänään maistuu vähän karkkia, kebappi, niin se, että seuraava aamu olikin paha olla, niin kyllä sen aika nopeasti ymmärsi, että hei, tää nyt johtuu vaan siitä, että mä oon nyt tehnyt niitä huonoja valintoja. Se on se legendaarinen syy- ja seuraussuhde, mikä siitä tulee. Minkä mä itse huomasin tuossa niin meidän palataksemme vielä tuohon Mellebi-reissuun. Niin kyllä sen huomasi siinä, tiedätkö, että mikä siinä on niin kuin
se, että jos sä mähän poikkesin 2 viikkoa täysin mun rutiineista. Mulla ei ollut rutiineja ollenkaan. Jos mun teki mieli lähteä lenkille, niin mä lähdin lenkille. Mutta ei ollut niinku semmoista, että maanantai, keskiviikko, perjantai, sunnuntai rutiineja, tai se, että me syödään tollo ja tollo. Mä voisin syödä 2 kertaa päivässä. Sitten me otettiin siihen vähän juomaa vielä mukaan, niin 2 viikon päästä, kun tulit himaan, niin se syy- ja seuraussuhde, se oli aivan valtava. Eikä sitä korjattu päivässä, eikä 2. Se otti semmoisen, no että se tilanne saatiin niin sanotusti täysin nollattua, että päästiin takaisin siihen, voidaanko sanoa maaliviivan ylittämistä me ollaan tällä hetkellä. Se, mihin tilanteeseen me oikeasti päästiin ja milloin se korjattiin, niin se otti sen 2 viikkoa suunnilleen, että se tilanne täysin normalisoitu. Se on hyvä, että sä oot nyt sit palautunut tänään 2 viikkoa sen jälkeen, nyt lähdet sit Pattajalle niin, tai Taimaahan, niin se on ihan hyvin. Ja jos ihmettelette, että meillä tulee näitä taukoja sitten näistä podcasteista, niin johtuu ihan siitä, että johtaja tykkää käydä reissuissa. Että tässä on nyt 17 reissua ennen juhannusta tulossa, niin vähän voi olla taukoja sitten, mutta ei se, koitetaan pitää silti julkaisuvälisillä, kohtalaisen aktiivisena ainakin. Mitäs itsellä rutiineihin, niin joka viikko tietyt rutiinit, varmaan sullakin kun siellä pyörii, niin kuin sanoit, niin onko joku siitä unesta, ravinnosta, liikunnasta, vapaa-ajan tekemisestä, niin onko sulla joku semmoinen rutiini, kun sä huomaat, että nousee niin kuin ylittä muitten, että kun se homma pysyy jiirissä, niin sit se paketti on muutenkin helpompi pitää kasassa. No mun mielestä mä en voi nostaa yhtä ylittä, jos puhutaan, että meillä on 4 rutiinia, niin kuin sä äsken edellä mainitsit asiat, niin mulla on 2, mitkä mä voin nostaa. Ei kun hitto, ei muuta voika. Kyllä mä luulen, että se on vähän kaikkien niiden yhteenlaskettu summa. Mä menisin aluksi nostaa vaan ravinnon ja liikunnan. Mutta sitten mä rupesin miettimään mun alkuviikkoa. Onneksi mulla oli silloin rutiinit. Koska mä nukuin tosi huonosti maanantaina. Ei tullut uni ollenkaan. Tai maanantai-aamulla kun mä heräsin, niin mä olin ihan pirun väsynyt. Ei ollut tullut uni ollenkaan. Mä sanoin ihan suoraan vaan, että mä heräsin kiukkusena. Sitten tuli tiistai-aamu. No tiistaikaan ei ollut toivoa täynnä. Mä heräsin taas. Se on torstai, kun on toivoa täynnä. Niin onkin. Niin. Totta, turkulainen tietää. Mutta toi tiistainakin mä heräsin kiukkusena. Sitten mä ajattelin, että no ei tästä voi 3. huonoa aamua tulla enää. Keskiviikkoaamulla kun mä heräsin, mulla oli aivan järkyttävä migreeni päällä. Sitten mä olin vaan, että ei saatana. Mut torstaina oli helkkari hyvä aamu. Toivoa täynnä. Ja oli niin hieno herätä. Mutta sekin, että miten mä pääsin niihin päiviin käsiksi, vaikka mua väsytti. Mutta se, kun mulla oli ne rutiinit. Se, että kun mä herään 6 aikaa aamulla, mutta sitten kun mä syön 9 aikaa aamulla ja lähden siitä lenkille treenaamaan ihan mitä vaan, niin sen jälkeen mulla on ihan helkkari hyvä fiilis. Niin kyllä se fiiliksen pystyy rakentamaan, vaikka joku niistä tärkeistä asioista puuttuisikin. Joo. Että kyllä ehkä, no et pystynyt nostamaan, mutta nyt kun miettii sunkin viikkoa uudestaan, niin kyllähän se ruokailun merkitys on ihan äärettömän iso. On. Et ehkä niin kuin jos joku miettii, että mikä noita pitää parhaiten niin kuin kasassa, niin se säännöllinen rytmi niin kuin syödä on mulle ainakin se, mitä mä huomaan, niin kuin, että sit on kauhean helppoa, että sit on energia on tasainen, on kiva lähteä reenaamaan ja illalla kun menet nukkumaan, niin on semmoinen hyvä olo, ei ole täynnä, ei ole ähky, ei ole nälkä. Lihaksissa semmoinen hyvä poltto päällä, morjes. Pääsee oikein, niin kuin, tulee semmoinen olo, että sä ansaitset sen levon ja sen nukkumaan menemisen. Niin kyllä se ruokailu on ainakin, jos pitää mulla niin kuin yksi nostaa, niin kyllä mä väitän, että se on. Että jos se menee reisille, niin silloin on paljon helpompi niin kuin myös muita kustaa. Joo, ja sitten lähtee myös tosi helposti se korttitalo loppupeleissä kaatumaan. Jep, koska siinä vaiheessa, kun sä syöt huonosti, tulee se turvotus, vähän semmoinen olo, että ei oikein inspiroi se liikunta, kun on semmoinen vähän väsynyt ja semmoinen turvonnut olo. Ja sit kun sä et lähde liikkumaan, niin se sun energia-aineenvaihdunta se rupeaa vähän hidastumaan ja no ei, sit sulle ei oikein maistu uni, kun sit se ylipirteys iskee siellä illalla, kun sä et ole tehnyt mitään ja sit kun sä et nukuu, niin sit sul rupeakin pyörimään se jo niin, että aamulla kun sä heräät, niin sun ei teekään mieli syödä, kun se kroppa on ihan sekaisin. Niin kyllä se rutiini on niin iso osa sitä, että en pysty, tai voi olla, voitte todistaa vääräksi, mutta en usko, että yhtäkään semmoista isoa elämäntaparemontin tekijää olisi, ketä olisi pystynyt sen toteuttamaan ilman rutiineja. Mä luulen, että toi on aika semmoinen mahdoton yhtälö. Niin. Jos sä mietit sitä, että sun pitäisi jaksaa vaikka treenata nyt, että sä lähdet 10 lenkille ja
tänään sä ootkin nukkunut yhtäkkiä 11 ja et ole syönyt mitään siihen mennessä, sulla on ollut vaikka, että sä oot syönyt illalla viimeksi, niin ei sulla voi olla energiaa pitkässä juoksussa niin Ei ylläpitää sitä. Kyllä se muistaa tossa, ja nyt varsinkin kun ollaan alettu juoksemaan, ja ihan mitä vaan ollaan treenattu, niin se, että jollei ole ensinnäkään niin kuin pitänyt siitä ruokarutiineista huolta, niin yhden treenin jaksaa. Sen jaksaa. Sekin on tosi raskas jo loppupeleissä. Jos sulla esimerkiksi se ruoka venynyt vaikka 5-6 tuntiin, niin kyllä sä jaksat sen vetää. Mutta lähdepä seuraavana aamuna treenaamaan, niin voin sanoa, että sulla on patterit aivan lopussa. Ja siitä ei ihan heti palauduta. Ei. Mut kyllä se on jotenkin hieno sit, kun sä pääset siihen driveen. Se on vähän ehkä niinku semmonen tietynlainen vaihdelaatikko sun elämää, että sä vaihdat sieltä ruokailusta On ykköseltä, ykkösen, kakkosen silmää ja kolmonen ja sieltä sitten ollaankin kutosella moottorit ja sit mennään. Sitten painetaan ja turbo turisee ja tuu kauhea meininki päällä. Mut ei se oli mulle tosi vaikeeta löytää se niinku tie siihen, kun se on niin helppo aina ottaa se karkkipussi edelleenkin. Se on helppo. Niin ja kuin helppo sun on tänne volata ruokaa, ihan mitä vaan. Kaikki on tehty kauhean helpoksi. Ja jos huomaat, niin jopa markkinointi nykypäivänä on semmoista, että kyllä mä voin voltata. Että se on ihan okei. Että kyllä mä tänään volttaan. Tänään on pizzapäivä. Sitten sä katsot tuolta jotain sarjaa telkkarista, sieltä tulee mainoskatko, sieltä tulee hei, että syöttää tää, nyt on sipsit, me puoli ilmaiseksi, nyt tuu äkki hakemaan 100 pussia täältä, että sä saat. Sitä ennen kuin kauppiaat tykkää mainostaa tuossa. Tulevat kauppiaat. Ja sit joku päivä itse asiassa, kun mulla on se kauppapaikka, mitä kohti mä kovin elän, niin mä aion kyllä panostaa siihen, että ei siitä mitään terveyskauppaa tuu, koska no tiedetään, että se myy aika hyvin se sipsikarkki limppariosasto, ja ne kuuluu elämään, myös munkin elämään, mutta mä aion kyllä panostaa siihen, että siellä on saatavilla sitä varsinkin hyvillä positioilla sijoitettu semmosia eväitä, mitkä niinku tekee hyvää sulle. Mä haluan siihen panostaa. Just katsoin itse asiassa, tuli TikTokissa video vastaan, kun äijä pistää ottaa salaattipaaria pystyyn. Joo, kyllä salaatti on. Kuulemma itse asiassa aika hyvä kurkkuu leikkaamaan. Siis Suomen nopein. Suomen nopein. Epävirallinen, mutta Suomen nopein sanotaan näin, että siinä ei hirveästi kerkeä kurkku ihmettelemään, kun meikäläinen laittaa satakeveitsin käteen ja oppii. Kurkku laitetaan niin sanotusti, salataan kuri. Eli kun sä haastat mut pyöräilemään, niin mä haastan sut leikkaa kurkkuun. Mitä veikkaatte, miten käy? Tämmönen kohtalaisen kokenut kokki, en tiedä niin Akin kokin taidoista, mä ehkä vähän näen tuolla päässäni, miten se veitsi siinä käyttäytyy, niin kumpi leikkaa? Me pistetään itse asiassa TikTokki tästä. Joo, TikTok. Niin, joo. me tehdään TikTokkiin, niin mitä veikkaatte? Peruskurkku, vedetään se puoliksi ja sitten se puolikas puoliksi ja sitten vedetään se paloiksi. Niin kumpi tekee nopeammin tähän? Ja sitten luodaan myös fillarista sarja. Juu, ja fillarista tulee sarja. Ja kaiken näköistä me ruvetaan tekemään. Meillä on ehkä hiukan ollut haasteita meidän tuotannon suhteen. Me tiedettiin hiukan, että täältä tulee tätä Taimaan matka mahdollisesti. Sä puhuisit siitä, että meillä on tämä alkuvuosi ollut hitusen kiireinen, mullakin on ollut työkiire ja muita. Mutta kun me päästään tämän tammikuun yli, niin mä veikkaan, että se helmikuu helpottaa ja päästään tekemään enemmän sisältöä. Ja mikä mun mielestä, tämäkin oli mun mielestä omalla tavallaan semmoinen rutiini. Mehän ollaan nyt joka viikko, tai 2 jaksoa nyt kun ollaan tehty, niin ne on tullut viikon välein ulos. Kyllä. Sitten rupesin miettimään tuossa, että ei hitto, että jos mä nyt lähden Thaimaaseen, meillä on viikko edellisestä jaksosta, mikä varsinkin on alussa tärkeät ne rutiinit, niin kuin elämäntapamuutoksessakin. Sitten rupesin laskemaan 3 viikon tauko. Sitten mä laitoin Jaakalle viestiä, että huomenna aamulla, niin se on 7:30, meitsi soittelee tuolta ovikelloa, että nyt ruvetaan nauhoittamaan. Nyt meillä on kello itse asiassa 25:09 ja meillä on aika hyvin jutut purkissa. Kyllä, jos 10 asti oli aikaa ja 25:09 on kello, niin aika hyvin olla aikataulussa sit. Tässä kerkee melkein vielä lenkillä suorittamaan. Kyllä tässä, mutta jos sä VR:llä menisit Helsinkiin, niin kyllä tarvitsisi melkein asemalla mennä odottaa, kun ei aikataulusta koskaan tiedä pitää siis, ne paikkansa. Mä luulen, että mun pitäisi olla Helsingissä jo. Niin se olisi hyvä kyllä. Me haluttais TikTokissa kuulla, että kun meillä ei oikein hirveästi niitä kehitysehdotuksia tullut tai aiheita, mistä haluaisitte meiltä kuulla, niin että mikä kiinnostaa? No. Se meidän YouTube-video, niin se ei lähtenyt sillä raketilla lentoon. Eikä se voikaan lähteä. Ei se voikaan lähteä, koska aina jos sä teet jonkun ensimmäisiä kertoja, niin mikään ei ole koskaan hyvä suoritus. Ei voi olla. Mutta me haluttais teiltä niinku edes 1 kysymys. Kyllä. 2 kysymystä, 3 kysymystä. Jotain muutakin kuin, että mitä kello on, että mitä te haluatte niinku oikeasti meiltä kuulla. Me laitetaan TikTokki
pistä Taimaasta tulemaan. Joku kivat maisemat siihen ja pistä sieltä semmonen, että hei, mitä sä haluaisit tietää? Kysy, niin mä vastataan videolla. Saadaan vähän kivaa maisemaa. Meikäläinenkin on täällä, kato, tuolla on pimeä kuin roskasäkin sisällä, niin laitat vähän aurinkoa sieltä, niin saadaan hyvä meininki tänne Suomen Positiivista maalle. energiaa. Kyllä, mutta näillä puheilla varmaan niin pystytään hiljentymään 2 viikoksi ja annetaan sulle lomarauha ja meikäläinen grindaa hommia sit sen aikaa ja itse asiassa mä lomailenkin sit helmikuussa. Et kun sä tuut takaisin, niin se voi olla, että mä lähdenkin sit jonnekin reissuun. Vuoron vaihto. Mut semmoista se sit välillä on. Mut tuleeko vielä, nouseeko jotain kiperi juttui? Ei nouse kyllä mitään kiperi juttu. Mä luulen, että tää jakso oli aika lailla tässä. Toivottavasti saitte jutun juuresta kiinni. Meillä ei ollut edes suoraan itse asiassa aihetta tähän jaksoon. Mä lähdettiin vähän rakentaa korttitaloa sillai kerroksittain. Ja Niin tää oli vähän tämmönen kuulumiset jakso niin, ehkä. kuulumiset. Niin. Välillä on hyvä päivitellä, mut Mutta rutiineista pidetään kiinni. Kyllä. Oltiin lomalla tai ei. ja perjantai-päivä, jos kuuntelet tän tänään, niin kuin viimeksi taisi olla perjantai-päivä, Ja kirkasta. lauantai-ilta, niin oli lauantai, Perjantai. no kuitenkin. Niin hyvää viikonloppua sulle ja tsemppiä sun rutiineihin ja sun Joo. meininkeihin. Muista mun mielestä pitää viikonloppunakin rutiineista kiinni. Ja muista nauttia. Se on tärkeää. Nauttii elämästä. Muista säkin nauttia ja toivotaan, että tulee miehenä takaisin, kun Pattajalla tai Taimaassa ihan missä vaan, niin siellä saattaa käydä semmoinen ikävä juttu, että niin, no te tiedätte sen. Ja nähdään sitten ensi jaksossa, miten kävi. Kiitos kun kuuntelit. Kiitos oikein paljon ja mukavaa viikonloppua.